katselle, kun he ovat jo pitkän tovin katselleet asemalle, jossa mitään erikoista ei näytä enää olevan tekeillä. Vain pieni joukko sotamiehiä seisoo ryhmässä aseman edessä. Hän nousee seisomaan jalkasen seuratessa esimerkkiä. Samassa hän jähmettyy paikalleen. Kuusimajasta nousee mustaa savua. He lähtevät kovaa vauhtia juoksemaan paikalle ja huomaavat Kettusen nukkuvan, mutta tuleen oli vierähtänyt jokin kosteampi puu, joka savuttaa minkä ennättää. Nopeasti tuli sammutetaan ja Kettunenkin herää päivittelemään tapahtunutta. Voi pojat, kuinka näin kävikään. Onkohan savu näkynyt asemalle? Juoksen nyt itse katsomaan, onko kaikki rauhallista. Me laitamme sukset kuntoon. Otamme repun selkään ja sinulla on kaikki valmiina, kun palaat. Kettunen menee, mutta palaa kohta täyttä vauhtia juosten. Nyt ne ovat jo tulossa, hän huudahtaa. Useita suksimiehiä on kiipeämässä rinnettä ylös. Sittenpä lähdetään, tuumaa Hujanen. Emme niitä jää odottelemaan. Viestin hiihto. Välimatkaa takaajain on saatava riittävästi ja nopeasti. Sen miehet tajuavat selvääkin selvemmin. On kerittävä ensimmäisen peltoaukeaman yli, ennen kuin takaajajat näkevät ja ennättävät ampua. Kapea metsänsaareke antaa hyvän näkösuojan ja siitä eteenpäin näkyy etämpänä ränsistynyt talokoppero. Siellä ei ainakaan ole ristin sielua. Miesten ajatukset näyttävät kulkeneen samoja latuja, sillä jokainen ponnistelee samaan suuntaan sauvat viuhuen. Kun päästään aukean ylitse, he pysähtyvät kuin käskystä ja katsovat taakseen. Vielä ei näy ketään, mutta he hetken päästä pyrähtää joukko suksimiehiä aukealle. Tästä taitaakin tulla oikea pitkän matkan viestin hiihto, murahtaa Hujanen. Nyt pojat mennään ja lujaa. Eivät ole takaajatkaan huonoja hiihtäjiä. Välimaastossa on vielä tavallista leveämpi metsäinen kukkula ylitettävänä. Sen reunan partio jälleen pysähtyy ja harkitsee tilannetta. Minusta näyttää, sanoi Jalkanen, että rakoa on syntynyt, mutta tuo etumainen mies näyttää olevan koko peto hiihtämään. Siinä tulee kuuden miehen ryhmä, laskee Jalkanen. Pitäisiköhän meidän sitä harventaa? Jos niin, sen pitäisi tapahtua tällä mäellä, vai mitä sinä sanot, pomo? Hujanen katsoo seuraavaa peltoaukeamaa, joka on ylitettävä. He eivät ennätä sen toiselle puolelle, ennen kuin ainakin tuo ensimmäinen hiihtäjä on tällä paikalla. Tästä onkin sitten helppo niittää heidät kaikki. Vielä ei ole laukaustakaan ammuttu, mutta nyt olemme pakon edessä. Joko he tai me. Jospa minä jään tuonne kukkulan keskikohdalle ja te asetutte molemmille sivuille muutaman 10 metrin päähän minusta. Siitä me pystymme seuraamaan, mitä niillä on mielessä. Tulevatko edelleen jälkiä pitkin vaiko yrittävät kiertää? Sitä kiertoliikettä minä pelkään. Katsokaa pojat. Piiloudutaan matalaksi, sopivan kiven tai töyrään taakse. Hujasella on mainio passipaikka. Tuulen kaataman männyn vieressä. Kaatuessaan puu on nostanut lähijuurillaan maata suoraan ilmaan muutaman neliön verran. Hän puhkaisee sauvallaan nopeasti pienen ikkunan kohonneen maan yläosaan, asettaa konepistoolinsa valmiiksi ja odottaa. Eikä tarvitse kauan odottaakaan, kun mäen alta kuuluu hiihtäjän tulo. Mies nousee suoraan mäkeä ylös. Latuja seuraten. Tarkkailee terävästi joka puolelle ja huutaa jotakin perässä tuleville. Mies on koko ajan Hujasen konepistoolin jyvällä, mutta tämä odottaa. Vain tuuli hiljaa humisee puiden latvustossa, mutta Hujasesta tuntuu, että oma sydän lyö pahempaa kohinaa kuin tuuli. Hän muuttaa asentoaan, kun tulija on ylittänyt mäen korkeimman kohdan. Tirkistysaukon yläpuolella ollut maa putoaa suoraan pikakiväärin päälle. Samalla hetkellä hiihtäjä katsoo taakse. Hänellä on molemmat sauvat vasemmassa kädessään ja oikeassa näyttävä käsiase. Hujanen ennättää juuri ja juuri sutaista pudonneen maan pyssyn päältä pois, kun tulija jälleen katsoo eteensä ja kohtaa Hujasen pyssynpiipun. Hän nostaa salamana käsiaseensa kohti, mutta Hujanen ennättää ennemmin. Mies kaatuu suoraan selälleen suksien päälle, molempien jalkojen jäädessä koukkuun polvet ylöspäin, koska kengät estävät suksien irtoamisen. Miehen kaatuessa hänen lakkinsa on lennähtänyt sivuun. Hujanen menettää varovaisuutensa ja juoksee kaatuneen luo. Suksensa hän oli jo aikaisemmin irrottanut jaloistaan. Kaatunut makaa selällään silmiään räpytellen.
takin yläosassa oikealla puolella on luodin aiheuttama reikä, ja siitä näyttää vuotavan aika runsaasti verta. Hujanen järkyttyy. Näin läheltä hän ei ole koskaan ennen nähnyt ampumaansa miestä. Olihan hän monet kerrat ollut vaarallisissa tilanteissa ampunut kohti, mutta ei koskaan ollut varma siitä, oliko juuri hänen luotinsa sattunut vastustajaan. Hänhän on hiihtäjä ja partiomies, joka ei saanut ampua muulloin kuin hätätilanteessa, ja sellainen tilanne nyt oli. Pikaside. Hujanen repii kaatuneen takin napit auki rajulla liikkeellä ja katsoo luodin aiheuttamaa haavaa. Oikean keuhkon yläpäähän, koskapa suustakin näkyy vuotavan verta. Haavasta sitä tulee jokaisen sydämen sykäyksen myötä. Hujanen painaa paljaan kämmenensä vuotavan haavan päälle ja pitää kättään siinä estääkseen verenvuodon. Koko hänen kätensä värjäytyy punaiseksi verestä. Kaatuneen lompakko on näköjään lennähtänyt hangelle. Mielijohteesta Hujanen aukaisee sen ja huomaa parin valokuvan tulevan näkyviin. Toinen on perhekuva, jossa isä ja äiti ovat pienen tyttärensä kanssa lapsen pyrkiessä kädet ojossa isän syliin, äidin onnellisena ojentaessa lasta isää kohti. Toisessa kuvassa on vain äiti ja äskeinen tyttö jo vähän isompana. Hujanen pyyhkii verta kädestään lumeen. Hän katsoo kaatuneen kasvonpiirteitä ja huomaa, että hänen edessään makaa valokuvan aviomies ja isä. Hän ottaa perhekuvan ja työntää sen oman takkinsa rintataskuun, pistää toisen kuvan takaisin lompakon väliin ja sujauttaa sen takin sisälle vasemmalle puolelle. Samassa kuuluu laukauksia. Jalkainen ja Kettunen ampuvat mäen rinteeseen saapuneita taka-ajajia. He eivät olleetkaan suinpäin lähteneet seuraamaan johtajansa, vaan huutelivat hänelle heti kuultuvan laukauksen. Ja kun vastausta ei kuulunut, he pysähtyivät neuvottelemaan puiden taakse. Taka-ajetut tajuavat, että tilanne on nopeasti ratkaistava, sillä koska tahansa taka-ajajat voivat saada apuvoimia ja saarrustuksen vaara on koko ajan ilmeinen. Jalkanen on tarkka ampuja. Hän näkee puun takaa miehen käsivarren ja ampuu siihen. Huuto kuuluu, luoti siis osui. Nyt on enää 4 miestä jäljellä. Kettunen näkee suksen kärjet ja arvaa miehen piilottelevan rungon takana. Hän ampuu suksen kärjen rikki ja jatkaa ampumalla suojaavan puun ulkoreunaa niin, että kaarnat lentelevät. Noilla suksilla ei ainakaan enää meidän jäljissä hiihdellä, tuumaa Kettunen itsekseen. Ja näkee samalla etämällä jonkun hiihtävän kovaa vauhtia takaisinpäin. Menköön, hän ajattelee. Nyt meidän on tehtävä jotain. Toverukset ihmettelevät kumpikin omalla tahollaan, mitä ihmettä Hujanen puuhailee kaatuneen luon. Hujanen ottaa reppuunsa sivutaskusta pikasiteen ja laittaa sen nopeasti haavan päälle, josta vielä vuotaa verta, mutta ei enää yhtä paljon kuin alussa. Hän näkee miehen sivuun lentäneen upseerin lakin ja sen kokardin kirkkaanpunaisen lasituksen, jossa on kuvattuna sirppi ja vasara. Tuonpa taidankin ottaa muistoksi, miettii Hujanen, repäisee kokardin lakista ja työntää sen rintataskuun. Kaatunut avaa silmänsä ja katselee Hujasta. Siinä he mittailevat toisiaan hetken aikaa. Hujanen nyökkää ja ojentaa kätensä, kun haavoittunut ei voi nostaa oikea kättään, tarttuu Hujanen siihen, puristaa sitä ja nyökkää vielä kuin hyvästiksi. Lähtiessään kiireesti suksiensa luo, Hujanen huomaa maassa lojuvan käsiaseen, mutta jättää sen siihen ja laskettelee kovaa vauhtia tovereensa jälkeen, jotka jo odottavatkin pellon reunassa. Mitä ihmettä sinä siellä haaveilit sen kaatamasi upseerin luona, kysäisee Kettunen heidän lujaa vauhtia hiihtäessään eteenpäin. Annoin ensiapua, tokaisee Hujanen yksin kantaan. No mitä sinä sitten sitä ammuitkaan, henkäisee Kettunen rynnistäessään eteenpäin. Oli pakko. Niinhän se oli, pojat. Lisätään vauhtia. Jalkanen on latua aukomassa. Kettunen hiihtelee välissä ja Hujanen viimeisenä. Lopultakin tulee eteen se kumpare, jota he olivat aikaisemmin jo kiikaroineetkin. Siellä täällä muutama havupuu ja ränsistynyt mökkipahanen. Sen takaa alkaisi metsä, joka kätkisi heidät varjelevaan suojaansa. Jostain kuuluu laukauksia. Ei takaa, vaan oikealta sivulta. Uusi konepistoolisarja tulee nopeasti jatkossa. Yksi luoti osuu Jalkasen selkäreppuun, on kuin joku olisi sen hihnoista tempaissut, mutta Hujanen tuntee kipeän raapaisun vasemmassa sääressään. Samalla hän selviää puiden suojaan ja ihmettelee, kun vasen jalka ei tunnu enää kannattavan. Hän katsoo sitä ja huomaa verta vuotavan pohkeensa.
Se nyt vielä puuttui, hän ähkäisee, ja huutaa tovereilleen, jotka nopeasti kiipeävät mökkirähjän ohitse. Pojat, minun sattui. On kuin he olisivat saaneet sähköiskun. Älä huutaa, Jalkanen. Ihan totta, mihin? Sääreen. En pysty jatkamaan. Mujanen vetää vasemman jalan suksen perässään ja lysähtää hylätyn mökkipahasen eteen. Se on osittain kuusen alla. Ovi rehottaa toisen saranansa varassa. Ikkunat on peitetty vanhoilla säkinriekaleilla. Luntakin on tuiskuttanut sisällä. Siinä he seisovat muutaman kiitävän sekunnin ajan tietämättä, mitä nyt olisi tehtävä. Pojat, pystyttekö tajuamaan, mistä päin ammuttiin? Meitähän ei ajettu takaa enää. Eivät ainakaan ne miehet, jotka mäellä tapasimme, kysyy Hujanen. Jostain oikealta aika pitkän matkan takaa, tuumaa Jalkanen, mutta pian ovat ampujat täällä. Niinpä kaiketi, sanoo Hujanen. Hänellä on jo suunnitelma valmiina. Laskettakaa äkisti tätä alamäkeä vasemmalle. Metsä jatkuu siitä ja kaartaa vähitellen enemmän vasemmalle. Te olette hyviä hiihtäjiä. Teidän on nopeasti selvittävä tuloladuillemme rautatien yli. Siellä on osin omat latumme vielä näkymissä. Emmehän me voi sinua jättää tänne, huudahtaa Kettunen. Teillä ei ole valinnan varaa. Jos nuo kytät eivät olisi meitä nähneet, niin tottahan me yksissä tuumin täältä selviäisimme. Mutta hulluahan teidän on jäädä minun seurakseni tähän. Jos jäisitte, ne tekisivätkin selvän meistä kaikista. Miehet ovat hetken hiljaa. Hujanen jatkaa. Pitäkää kiirettä, pojat. Tässä karttalaukkuni, jossa on niin tärkeät tiedot, että ne pelastavat monen pojan hengen. Ja koko rintamatilanteen siltä osin, mitä se koskee. Teidän on vietävä tiedot perille. Ota sinä, Kettunen, majurin lainakiikari, ja kerro terveiset. Samoin rakkaat terveiset Kertulle. Elämä joskus nauraa meille vasten kasvoja. Kirjoittakaa kotiin, mitä tapahtui, ja sanokaa, että haavoittuneena jäin todennäköisesti vangiksi. Sukkelat liikkeet nyt, pojat. Olen kuulevinani suksien sihinää. Tämä oli käsky, pojat, ja sitä on toteltava. Jalkanen on jo pujottanut Hujasen karttalaukun kaulaansa, ja Kettunen sujauttaa kaulaansa Kiiskisen kiikari. He katsovat paikalle jäävää miestä kuin kuolevaa, mutta kohdatessaan tämän tiukan katseen he kääntävät menosuuntaan ja kuulevat vielä Hujasen sanat. Sanokahan Kertulle, että olisi hyvä oppia se rukouksen taito, josta olemme puhelleet. Miesten lähdettyä Hujanen työntää konepistoolinsa parin metrin päähän lumihankeen ja istahtaa kaatuneelle puun rungolle. Huomaavatpahan siitä, ettei tarvitse pelätä vastarintaa. Eivätkä heti ammu uudestaan. Hän on itse asiassa kuolemaan tuomittu mies, mutta sitä lähdön hetkeä niin mielellään lykkäisi vähän tuonnemmaksi. Hujanen kuulostelee. Tosiaan jossain kuuluu lähestyvien hiihtäjien suksien sihinää. Onko hangella verta? Miehet hiihtävät pitkän aikaa mitään puhumatta. Ei siinä tarvitse toinen toistaan hoputtaa. Viestin hiihto jatkuu eikä sen loppupää ole vielä näkyvissä. Radan varressa miehet hetkeksi pysähtyvät puhaltamaan. Musta tuntuu, että, sanoi Jalkanen, meitä ei enää seurata. Jos tässä hetken kuulostelemme, ylitämme radan ja etsimme omat jälkemme. Sitten ei pitäisikään enää olla muita pulmia matkassa kuin löytää tulokohdastamme aukko piikkilankaesteistä. He sivuuttavat kallionkolon, jossa menomatkalla lepäsivät ja keittivät teetä, mutta tällä kerralla ei lepo tule kysymykseenkään. Kun pimeys hiukkasen alkaa hellittää, he ovat jo linjojen lähituntumassa. Hiihdon ääni ei enää saa kuulua. Onneksi on tuttu maasto ja suo, joka pitää ylittää niin, ettei naapuri huomaisi mitään. Vänrike Tihonen oli varoittanut omia vartiomiehiä. Hujasen partio tulee yöllä takaisin, vaikka emme tiedä vielä minä yönä. He voivat ilmaantua piikkilankaesteiden eteen koska tahansa. Jos jotain kuulette, älkää missään tapauksessa ampuko valoraketteja. Paljastaisitte sillä vain omat miehemme naapurien maalitauluksi. Seis, tunnussana, huudetaan muutaman 10 metrin päästä lähestyville miehille. Mitä joutavia, huutaa Jalkanen vastaan. Viimeksi se oli kissa ja hiiri. Mikä se nyt on, sitä emme tiedä. Hujasen partion jätteet täältä tulevat. On kuin olisimme olleet viikon matkassa. Etumaastosta selvittyään Jalkanen vilkaisee kelloansa. Mahtaisiko tähän aikaan tohtia lähteä Kiiskisen puheille? Kohta 7. Ei se mies varmaan montaa tuntia yöstä nuku,
ja mekin pääsemme sitten lepäämään tuumikettunen.